niin, moro vaan kaikille. Sori vaan, että nyt ei tullut videota pitkän aikaan, ja sitten tuonne mun videot, se oli jostain poistunut. Siis mä poistin pari videota, sitten mä otan lakas ja kaikki videot poistus. Ja noin, ja tämä Master HD on käynyt taululla, vaikka pistetään lopetettu virallisesti, mutta ei. En mä tätä lopeta. Meidän silloin oli vähän pakko lopettaa silloin, kun ei ollut mitään kuvausohjelmaa. Nyt taas mä sain kuvausohjelman tässä hankittua, niin nyt taas näitä videoita sitten tulee ja... Tosiaan mä sain ostaminen Gerrismundissa ja... Päivitsit. Syö paska. Pouch. Ei. Noin. Elikkä noin. Niin nyt takavideota tulemaan ja... Mulla on muuta. Se on moro.